No niin. Mango mehu Megaforce. En tiedä, onko mangoa maistettu. Hiivi hapotettu lukee tässä ja samat kofeinit kuin aina. Eikö se ole joku Suomen maksimi sitten? Joo. No on mangoinen kyllä. Mikäs tässä on sokeritilanne? Mitäs? Hyvin vähän. Onko tää niinku sokeriton? Olevina ei sue, mutta täällä lukee, että sokereita 0,6 grammaa vai. Et kai tämä sitten on vaikka tässä erikseen mielestäni mainita. Niin, mangonen. Sellainen vähän ehkä käyneen haju. Ihan ok. Vähän semmoista sivumakua on, mutta kyllä näistä mehuhenkisistä varmaan parempia on. Ei ole semmoinen älyttävä makea ainakaan. 4/5.